No niin, Korani-ohjelmamme on edennyt 28. jaksonsa ja olemme jälleen keskustelemassa kohta luettavasta jaksosta. Paikalla ovat imami Anas Hazar ja professori Jaakko Hämeenanttila. Tämänpäiväisessä jaksossa mehiläisten suura jatkuu. Miten tästä mehiläisten suuran loppuosasta nostaisimme tärkeimmät ja olennaisimmat seikat esiin? Mä nostaisin tärkeimmäksi jakeeksi tässä vaiheessa sellainen jae, mitä kutsutaan Koranin kokoavin jae Koranista, jos näin sanotaan, ajma, eli koko aika paljon merkityksiä, ja se on numero 90, mitä Jumala käskee. Jumala käskee oikeudenmukaisuuteen, parhaaseen hyvyyteen ja antamaan kaikkea parasta niille, jotka ovat läheisiä sukulaisia. Ja mitä hän kieltää. Kaikki, niin tämä jae on aika tärkeä jae siinä mielessä. Eikö se ole 90 nimenomaan? Joo. Tässä on paljon sääntöjä. Kootaan muutamalla sanalla tärkeimmät käskyt ja tärkeimmät kielut. Jos halutaan koota, että mikä on tärkein asia, hyvyys kaikissa mahdollisissa merkityksissä, oikeudenmukaisuus kaikissa asioissa, niin mikä parempi käsky kuin nämä. Ja sitten auttamaan niitä, jotka, ja tukemaan niitä, jotka ovat lähimpänä. Siinä yhdessä islamin perusetiikka näkyvissä, kun on puhuttu tästä islamin lain jakautumista kahteen osaan, että meillä on nämä ibadat, Jumalan palvelukseen liittyvät asiat, ja amalat, eli ihmisten keskinäisiin suhteisiin liittyvät asiat, niin tässä juuri tiivistetään todellakin muutamalla sanalla se, että mitä nämä ihmisten keskinäiset suhteet ovat, että millainen Jumala käskee ihmisten olla, ja se on todellakin, se on aika tiivissä muodossa siinä. Kielletään olemasta rivo, paheellinen ja väärämielinen. Ne on ne, mitä kielletään. Selkeästi sanottu. Kyllä. Mä itse nostaisin siitä alkupuolelta esille myöskin nuo kohdan, joka alkaa jakeesta 57, jossa puhutaan siitä, kuinka monijumalaiset olisivat katsoneet, että Jumalalla on tyttäriä. Siitähän olemme jossain vaiheessa puhuneet ja varmaan puhumme vielä jatkossakin, kun tuo tulee sitten Koranin loppupuolella esille vielä. Mutta sen lisäksi tässä sitten tämä yhdistetään ihmisten tyttärien asemaa, ja siinä kuvataan sitä elämän piireistä, elämän tapaa, mikä tuoneen Arabian niemimaalla oli, josta näkyy selvästi se, että tyttärien ja kautta naisten asema yleensäkin on ollut sangen huono ilmeisesti esi-islamilaisella kaudella. Korani syyttää uskottomia siitä, että he esimerkiksi hautaavat tyttölapsia elävältä, että pääsevät niin kuin elättämästä niitä, minkä sitten Korani kieltää tällaisen käytöksen. Ja kun usein puhutaan islamin naisen asemasta, niin on syytä myöskin muistaa se, että tai kun näyttää siltä, että varhaisessa islamissa naisen asema parantui verrattuna siihen tilanteeseen, mikä oli ollut aikaisemmin olemassa. Tietysti meidän pitää olla hiukan varovaisia, koska me tiedämme sen aikaisemman tilanteen lähinnä islamilaisten lähteiden kautta. Mutta nyt kun tutkijatkin on niitä lukeneet, niin monet uudistukset, mitä Korani tuo ikään kuin arabilaisen elämänmenoon, ovat olleet juuri sellaisia naisen asemaa kohottavia ja parantavia. Nykyään tietysti sitten maailma on muuttunut edelleen, että nykyään tietysti se Koranin tilanne muuttuu hiukan suhteutettuna nykypäivään, ja se tietysti nostaa esille sitten se, että kuinka paljon Korania pitäisi ja voisi ikään kuin tulkinnan kautta sitten sen ymmärtämystä kehittää nykypäivässä. Jakeessa 67 suomennoksessa on mainittu sellaiset seikat kuin juoma ja ruoka, kun sanotaan juovuttavaa juomaa ja hyvää ruokaa, mutta tässä ilmeisesti juovuttavuutta ei voi pitää kehotuksena. No ei sitä varmaan kehotuksena tässäkään pidä ottaa, mutta tästä olemme jossakin vaiheessa jo puhuneetkin siitä, että Koranissa on lainsäädäntöä, joka niin kuin ikään kuin Koranin aikana kehittyy. Ja myöskin tuossa nimenomaan, kuinka alkaa tämän suuran jakeessa 101, puhutaan siitä, että jonkun jakeen tilalle vaihdetaan jokin toinen. Siinä puhutaan yritystä niin sanotusta nasch, eli abrogaatio. Teoriasta, että Koranin käskyt ovat saattaneet silloin Koranin aikana muuttua. Eivät jälkikäteen enää tietenkään, mutta silloin aikanaan. Ja juuri suhtautuminen viiniin jouttavaan juomaan, se on yksi näistä esimerkkeistä, jossa
Koranissa on niin kuin eri asteisia huomautuksia viinistä, niin että tämä jae 67, niin se tuntuu suhtautuvan aika liberaalisti tähän, mutta sitä ei ole todellakaan tarkoitus muista meidän nykyelämässä. Tämä on se ensimmäinen siinä vaihettaisessa kielossa, koska se vaihettaisuus näkyy siinä, että se erottaa, siinä on laitettu se juopuminen ja sitten hyvä elanto erikseen. Eli joka tarkoittaa, että ne eivät ole sama. Niin, eli siinä annetaan ensimmäisiä viittauksia, että tässä juopumisessa on jotain häikkää, että alkaa herättämään arveja tähän. Että aivan, ja tässä, kanta jyrkkenee pikkuhiljaa vaihe kerrallaan. Tämä on hyvin tärkeä, siis ei yksi vaan alkoholin suhteen, vaan kaiken muunkin, että Koranissa on erilaisia säädöksiä. Silti jos ikään kuin sanotaan niin kuin täysin tuntematta sitä islamin traditiota, niin lukisi tämän kohdan ja sanoisi, että kyllähän tästä nyt näyttää siltä, että Jumala kutakuinkin sallii viinin. Niin se on väärä tulkinta, koska siis islamin yhteisö alusta alkaen on ollut samaa mieltä, että nämä on ollut väliaikaisia ja ne on korvattu sitten tarkemmilla määräyksillä. Ja sama pätee sitten esimerkiksi paljon ikään kuin tärkeimmissä asioissa, että Koranista voi poimia jotakin taistelemiseen, vääräuskoisten surmaamiseen liittyvää jaetta niin kuin erikseen ja sanoa, että katsokaa, Koranihan kehottaa vain tappamaan. Eli se on ollut tietyssä tilanteessa ja sitten islamin yleinen tulkinta on se, että nämä tietyt jakeet liittyvät siihen tiettyyn historialliseen tilanteeseen, jossa islamin yhteisö kävi taistelua. Ja silloin tietysti, jos meilläkin lukee sota-ajan tekstiä, niin sieltä löytyy aika monta asiaa, missä suomalaisia kehotetaan tappamaan venäläisiä sen kuin enemmän kerkiää. Mutta se ei ole tarkoitettukaan sitten islamissa, että nämä jakeet jäävät pysyvästi voimaan. Eli ne on tietyn aikakauden tietyssä tilanteessa olevia jakeita. Hän tuota esiin seuraava jae nimenomaan, joka puhuu nimenomaan mehiläisistä tässä. Eli siinä on kaksi jaetta, jotka puhuvat tässä mehiläisistä. Ja mikä huomataan on, että tässä kun Jumala puhuu ja sanoo, että hän käski mehiläisiä tekemään näin ja syömään näin ja juomaan näin ja kulkemaan näin, niin kaikki nämä verbit ovat arabian kielellä selkeästi naarasmuodossa. Kun jos olisi yksikin koiras tai sanotaan miespuolinen, niin sitten verbimuoto muuttuu. Niin tässä verbi puhuu, se on kaikki feminiini ihan selkeästi. Niin siihen aikaan mä en tiedä, kukaan tiennyt, että kaikki nämä mehiläiset, työläiset, ne ovat nimenomaan naaraita. Mutta Korani selkeästi käyttää se feminiini tässä kaikissa verbeissä, jotka liittyy näihin mehiläisiin. Ja jos sitten vielä pysymme tässä huna- ja mehiläisaiheessa, niin tässä on myöskin sitten, mennään taas siitäkin yksi jää eteenpäin, niin siellä puhutaan hunajasta lääkkeenä. Ja se on jännä, että hunaja on ollut erikin kansakunnilla lääkkeenä, se löytyy myöskin Kalevalasta tuo ajatus hunajasta lääkkeenä. Ja sillä on kai ymmärtääkseni tiettyjä desinfioivia vaikutuksia, että siis se on tietynlaisia lääkevaikutuksia, vaikutuksia todellakin. Ja tämä on sitten myöskin tullut sitten tämän niin sanotun profeetan lääketieteeseen hyvin tärkeänä osana, että hunajan käyttö on edelleenkin perinteellisen islamilaisen lääketieteen yksi tämmöinen lääkeaine, vaikka ehkä mä en usko, että meillä sitä nykyään käytetään enää, vaikka se onkin terveysvaikutuksia. Kyllä käytetään nykyisin hoidossa. Niin. Unohdan, että Anas tietää näistä asioista enemmän. Joo. Niin, että etenkin ne haavat, jotka ovat erittäin vaikeahoitoisia antibiootteja, niin sitten käytetään nyt sekä hunajaa että myös nyt on ruvettu pihkaakin käyttämään, mutta joo. Eli tämä mehiläisteema aukeaa tästä hyvin moneen suuntaan, sekä symbolisemmin ja metaforisemmin että konkreettisemmin. Mutta sitten siellä on myöskin yksi teema, joka ehdottomasti minusta tässä täytyy ottaa esille, tuo jae numero 74, jossa kielletään esittämästä Jumalasta vertauksia. Ja sehän on hyvin keskeinen islamin opinkappale, että Jumalasta ei sovi, Jumala ei sovi niin kuin ikään kuin järjellä ruveta ajattelemaan ja miettimään Koranin perusteella, että jos Jumalasta sanotaan noin ja sitten Jumalasta sanotaan näin, niin mitä minä itse omin sanoin kuvaisin Jumalaa. Eli islamin vakiintuneeseen teologiaan on tullut se, että meidän pitää ikään kuin, tai muslimien pitää ikään kuin ottaa ne käsitykset, jotka Koranista nousee suoraan ja sen sijaan se, että ruvetaan niin kuin tekemään vertauksia Jumalasta, niin se on kielletty. Liika analyyttisyys jumalakuvan suhteen on kielletty tietysti sillä perusteella, että ihminen ei kykene käsittämään Jumalaa. Niin, enkä asettako hänen rinnalleen
että luulette, että on samanlaisia, eikä myös tämmöisiä, että rinnastatte luotuihin, että hän olisi samanlainen kuin luodut. Haluatko aina nostaa tästä mehiläisten suuren loppuosasta vielä jotakin? No, esimerkit on tässä tärkeä, niin seuraavassa niin orja, joka ei pysty tekemään, semmoinen, joka tarvitsee aina, että häntä autetaan, häntä tuetaan, ja semmoinen, joka sitten tekee kaikkea hyvää. Tämä on esimerkki uskon kannalta, uskovaisten kannalta ja epäuskon kannalta, niin myös patsaiden kannalta ja sitten todellisen uskon kannalta. Orja, joka omistetaan, jolla ei ole valtaa mihinkään, ja mies, jolle olemme antaneet paljon vaurautta. Niin. Kysytään, että ovatko he samanveroisia? Mitä meidän tulee tästä ajatella? Niin, jos ajattelee patsas, joka ei pysty puhumaan eikä kuulemaan eikä mitään, niin onko se palvonnan arvoisa? Niin verrattuna Jumalaan, joka on kaikki voipa rikas ja on se, joka ruokkii meitä ja antaa meille kaiken. Niin. Siinä oli vastaus. Joo. Hyvä. Kiitoksia tästä. Siirrymme kuuntelemaan luentaa. Jumala sanoo, älkää ottako itsellenne kahta jumalaa, sillä on vain yksi Jumala. Minua teidän kuuluu pelätä. Hänelle kuuluu kaikki taivaassa ja maassa, ja häntä tulee palvoa. Pelkäisittekö te muita kuin Jumalaa? Mitä armoa olettekin saaneet, se on Jumalalta, ja kun teitä kohtaa onnettomuus, häntä te huudatte. Kun hän sitten on pelastanut teidät onnettomuudesta, jotkut teistä asettavat muita herransa rinnalle, eivätkä ole kiitollisia siitä, mitä olemme heille antaneet. Nauttikaa, kyllä te saatte tietää. He antavat osuuden siitä, mitä olemme heille antaneet niille, joita he eivät tunne. Kautta Jumalan, teiltä vielä kysytään siitä, mitä olette sepittäneet. Jumalalla he sanovat olevan tyttäriä, ylistetty olkoon hän. Heillekö ainoastaan kuuluisi se, mitä he haluavat? Kun jollekulle heistä kerrotaan tyttären syntyneen, hänen kasvonsa synkkenevät ja hän on vihainen. Hän vetäytyy toveriensa luota harmissaan siitä, mitä hänelle on kerrottu, ja hän miettii, pitäisikö lapsen huolimatta häpeästä vai hautaisiko sen maahan. Onpa heidän ymmärryksensä samennut. Tuon puoleisessa uskottomien kohtalo on paha, mutta Jumala on korkein. Hän on mahtava, viisas. Jos Jumala rankaisisi kaikkia heidän pahuutensa mukaan, ei maan päälle jäisi ketään, mutta hän antaa heille lykkäystä määräaikaan asti. Kun sitten heidän aikansa koittaa, he eivät voi sitä viivyttää, eivätkä kiirehtiä hetkeäkään. Jumalalla he sanovat olevan sellaista, mitä he itse inhoavat. He valehtelevat väittäessään parhaan osan kuuluvan heille. Todellisuudessa heille kuuluu tuli, ja sitä he saavatkin ylenmäärin. Kautta Jumalan, me olemme lähettäneet lähettiläitä kansolle ennen sinua, mutta saatana sai uskottomien teot näyttämään heistä itsestään hyviltä. Hän on tänään heidän ystävänsä, mutta heitä odottaa tuskallinen rangaistus. Me olemme lähettäneet sinulle kirjan, jotta selvittäisit heille sen, mistä he kiistelevät, ja myös johdatukseksi ja armoksi uskoville. Jumala lähettää taivaasta sateen ja virvoittaa sillä martaan maan. Siinä on merkki niille, jotka kuulevat. Karjassa on teille esimerkki. Vatsassa niillä on verta ja rapaa, mutta me annamme teille juotavaksi puhdasta maistuvaa maitoa. Samoin teille on merkki taatelipuiden ja viiniköynnösten hedelmissä. Te saatte itsellenne niistä juovuttavaa juomaa ja hyvää ruokaa. Siinä on merkki niille, jotka ajattelevat. Jumala on sanonut mehiläisille, rakentakaa pesänne vuorille, puihin ja sinne, mitä ihmiset ovat rakentaneet. Syökää sitten kaikenlaisia hedelmiä ja kulkekaa nöyrästi Herranne teitä. Niin niiden vatsasta tulee erilaisia juomia, jotka sopivat lääkkeeksi ihmisille. Siinä on merkki niille, jotka pohdiskelevat. Jumala on luonut teidät, ja sitten hän ottaa teidät pois. Mutta jotkut teistä yltävät kurjimpaan vanhuuteen, eivätkä enää ymmärrä, vaikka kerran ovat ymmärtäneet. Jumala on tietävä,
päättävä. Jumala on suonut joillekin teistä enemmän kuin toisille, mutta ne, jotka ovat saaneet enemmän, eivät anna saamastaan orjilleen, jotta he olisivat tasavertaisia. Kieltävätkö he siis Jumalan armon? Jumala antaa teille omasta joukostanne puolisoita ja puolisoistanne poikia ja pojanpoikia, ja hän ruokkii teitä kaikella hyvällä. Valheeseenko he uskovat, mutta kieltävät Jumalan armon? He palvovat Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät pysty antamaan heille ruokaa taivaasta, eivätkä maasta, eivätkä he itsekään siihen pysty. Älkää esittäkö Jumalasta vertauksia. Jumala tietää, mutta te ette tiedä. Jumala esittää vertauksen orjasta, joka omistetaan, ja jolla ei ole valtaa mihinkään, ja miehestä, jolle olemme antaneet paljon vaurautta, ja joka antaa siitä salassa ja julkisesti. Ovatko he samanveroisia? Kunnia Jumalalle. Mutta useimmat ihmiset eivät tiedä. Jumala esittää myös toisen vertauksen kahdesta miehestä, joista toinen on mykkä, eikä osaa tehdä mitään. Hän on vain taakka isännälleen. Minne tämä hänet lähettääkin, hän ei saa mitään hyvää aikaan. Onko hän samanveroinen kuin se, joka käskee oikeudenmukaisuuteen ja vaeltaa oikealla tiellä? Jumalalle kuuluvat taivaan ja maan salaisuudet. Käsky viimeisestä hetkestä käy kuin silmän räpäys tai vielä nopeammin. Jumala on kaikkivaltias. Jumala toi teidät mitään ymmärtämättöminä esiin äitinne kohdusta ja antoi teille kuulon, näön ja ymmärryksen, jotta olisitte kiitollisia. Eivätkö he näe lintuja, jotka tottelevat häntä taivaan sinessä? Vain Jumala pystyy niihin tarttumaan. Siinä on merkki niille, jotka uskovat. Jumala on antanut teille asunnot lepopaikoiksi, ja hän antaa teille eläinten vuotia asunnoiksi, joita teidän on kevyt kantaa liikkeellä ollessanne ja paikalle asettuessanne. Eläinten villasta ja karvoista hän on antanut teille tarvekaluja ja hyödykkeitä joksikin aikaa. Jumala on luonut teille varjon ja vuorille suojapaikkoja. Hän on antanut teille paitoja, jotka suojelevat teitä kuumuudelta, ja toisia, jotka suojelevat teitä väkivallalta. Näin hän tekee armonsa täydelliseksi teille, jotta te alistuisitte. Jos he kääntyvät pois, tiedä, että sinun asiasi on vain julistaa selkeästi. Vaikka he tuntevat Jumalan armon, he kieltävät sen, ja useimmat heistä ovat uskottomia. Sitten me herätämme henkiin jokaisesta kansakunnasta todistajan, eikä uskottomien anneta puhua, eikä heihin katsota suopeasti. Kun väärintekijät näkevät rangaistuksensa, sitä ei heiltä enää kevennetä, eikä heille anneta lykkäystä. Kun epäjumalan palvojat näkevät epäjumalansa, he sanovat, Herramme, nämä ovat epäjumalamme, joita me rukoilimme sinun lisäksesi. Ne vastaavat, te valehtelette. Sinä päivänä he vakuuttavat Jumalalle viattomuuttaan, mutta se, mitä he ovat sepittäneet, on heiltä kadonnut. Nämä ovat niitä, jotka eivät uskoneet, vaan estivät ihmisiä kulkemasta Jumalan tiellä. Me lisäämme heille rangaistusta rangaistuksen päälle, koska he aiheuttivat turmiota. Sitten me herätämme henkiin jokaisesta kansakunnasta todistajan heitä vastaan, heidän omasta joukostaan, ja sinut me tuomme todistajaksi näitä vastaan. Me olemme lähettäneet sinulle kirjan selvitykseksi ja johdatukseksi, armoksi ja ilosanomaksi niille, jotka alistuvat. Jumala käskee olemaan oikeudenmukainen, tekemään hyvää ja antamaan sukulaisille, ja hän kieltää olemasta rivo, paheellinen ja väärämielinen. Hän varoittaa teitä, jotta te ottaisitte varoituksen vastaan. Täyttäkää Jumalalle antamanne lupaus, kun olette sen tehneet, älkääkä rikkoko valaa, kun olette vannoneet ja panneet Jumalan tekojenne takuumieheksi. Jumala tietää, mitä te teette. Älkää olko niin kuin se, joka purkaa kehrätyn langan takaisin säikeiksi. Älkää pettäkö toisianne valoillanne pelätessänne yhden kansan kasvavan muita mahtavammaksi. Jumala vain koettelee teitä tällä, jotta teille tulisi ylösnousemuksen päivänä selväksi se, mistä te olette riidelleet. Jos Jumala tahtoisi, hän voisi tehdä teistä yhden kansakunnan, mutta hän eksyttää, kenet tahtoo, ja johdattaa, kenet tahtoo.
Teidät vaaditaan vielä tilille siitä, mitä olette tehneet. Älkää pettäkö toisianne valoillanne, ettei jalkanne lipeäisi seistyänne tukevasti ja ettette saisi maistaa pahaa, koska estitte ihmisiä kulkemasta Jumalan tiellä, ja ettei teitä odottaisi suuri rangaistus. Älkää rikkoko Jumalalle antamaanne lupausta vähäisestä hinnasta. Se, mikä odottaa teitä Jumalan luona, on teille parempi, kumpa vain tietäisitte. Se, mikä teillä on, on katoavaista, mutta se, mikä on Jumalan luona, on pysyvää. Me palkitsemme kärsivälliset heidän parhaimpien tekojensa mukaan. Jos joku uskova, mies tai nainen, tekee hyvää, me herätämme hänet hyvään elämään ja palkitsemme hänet hänen parhaimpien tekojensa mukaan. Kun luet Korania, hae Jumalasta turvaa kirottua saatanaa vastaan. Ei hänellä ole valtaa niihin, jotka uskovat ja luottavat Herraansa. Hänellä on valta vain niihin, jotka kääntyvät pois ja asettavat Jumalalle vertaisia. Jos me vaihdamme jakeen tilalle toisen, Jumala kyllä tietää parhaiten, mitä hän lähettää. He väittävät, sinähän vain sepität. Ei, mutta useimmat heistä eivät tiedä. Sano, pyhä henki lähetti sen Herrasi luota esittämään totuuden, vahvistaakseen ja johdattaakseen uskovia ja tuodakseen ilosanoman alistuville. Kyllä me tiedämme, että he sanovat, ihminen häntä vain opettaa. Sen kieli, johon he viittaavat, on vieras, mutta tämä on selkeää arabian kieltä. Jumala ei johdata niitä, jotka eivät usko hänen merkkeihinsä. Heitä odottaa tuskallinen rangaistus. Ne, jotka eivät usko Jumalan merkkeihin, sepittävät valheita. He ovat valehtelijoita. Joka luopuu uskostaan Jumalaan, paitsi jos hänet pakotetaan siihen, vaikka hän on sydämessään mieltynyt uskoonsa, ja riemumielin valitsee epäuskon, saa Jumalan vihan päälleen, ja häntä odottaa ankara rangaistus. Näin käy siksi, että hän rakasti enemmän tätä elämää kuin tulevaa. Jumala ei johdata uskottomia ihmisiä. He ovat niitä, joiden sydämen, kuulon ja näön Jumala on sinetöinyt. He ovat välinpitämättömiä. Tuonpuoleisessa he joutuvat varmasti perikatoon. Mutta niille, jotka lähtivät kodeistaan, kun heitä oli vainottu, ja sitten taistelivat ja olivat kärsivällisiä, sinun Herrasi on kaiken tämän jälkeen anteeksiantava, armelias, sinä päivänä, jona jokainen sielu astuu esiin puolustamaan itseään, ja jokainen saa täyden palkan teoistaan, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Jumala esittää vertauksen kaupungista, joka oli turvaisa ja rauhaisa ja sai runsaasti ruokaa joka puolelta, mutta jonka asukkaat eivät olleet kiitollisia Jumalan lahjoista. Jumala antoi heidän kokea nälkää ja pelkoa heidän tekojensa tähden. Heille tuli lähettiläs heidän omasta joukostaan, mutta he kielsivät hänet, ja niin heitä kohtasi rangaistus, koska he tekivät väärin. Syökää kaikkea sitä hyvää ja sallittua, mitä Jumala on teille antanut, ja olkaa kiitollisia hänen armostaan, jos häntä palvotte. Hän on kieltänyt teiltä itsestään kuolleet eläimet, veren, sianlihan ja muille jumalille uhratun ruuan. Mutta se, jonka on pakko syödä näitä vasten tahtoaan ja haluamatta rikkoa, tietäköön, että Jumala on anteeksiantava, armelias. Älkää sepitelkö valheita ja sanoko jotain sallituksi ja toista kielletyksi keksiäksenne Jumalasta valheita. Ne, jotka keksivät Jumalasta valheita, eivät menesty. Heillä on vähän väliaikaista hyvää ja sitten heitä odottaa tuskallinen rangaistus. Juutalaisilta me olemme kieltäneet sen, minkä olemme sinulle aiemmin kertoneet, mutta emme me tehneet heille vääryyttä, vaan he tekivät sitä itselleen. Mutta niille, jotka tietämättömyydessään tekevät pahaa, mutta sitten katuvat ja tekevät parannuksen, sinun Herrasi on anteeksi antava, armelias. Abrahamin uskonto oli olla nöyrä hanif Jumalan edessä. Hän ei palvonut epäjumalia. Hän oli kiitollinen Jumalan armosta. Jumala valitsi hänet ja johdatti hänet oikealle tielle. Me annoimme hänelle hyvää tässä maailmassa, ja tuonpuoleisessa hän on hurskaiden joukossa. Sitten me annoimme sinulle ilmoituksen. Seuraa Abrahamin uskontoa hanifina. Hän ei palvonut epäjumalia. Sapatti on asetettu niille, jotka siitä riitelivät. Ylösnousemuksen päivänä Jumala ratkaisee sen, mistä he ovat riidelleet.
Kutsu heitä herrasi tielle varoittamalla viisain ja sopivin sanoin ja kiistele heidän kanssaan vain sopivalla tavalla. Herrasi tietää parhaiten, ketkä ovat eksyneet hänen tieltään, ja hän tuntee parhaiten ne, jotka kulkevat oikealla tiellä. Jos kostatte, kostakaa sen mukaan, mitä teille on tehty, mutta parempi teille on olla kärsivällisiä. Ole kärsivällinen, mutta sinä voit olla kärsivällinen vain Jumalan avulla. Älä murehdi heidän takiaan, äläkä ole ahdistunut heidän juoniensa vuoksi. Jumala on niiden kanssa, jotka pelkäävät häntä ja tekevät hyviä töitä.